Se on sanottu näissä minun videoissa ennenkin, että kevät on pahaa aikaa hulluille. Ja se sanottiin just vielä, kun rakennettiin tämmöistä 16-venttiilistä golfin konetta, tosin pari litrasta. Niin mulla tuli tuossa mieleen sitten, kun räystältä vesi tippui, että mullahan on tuolla akseli, mikä on hiottu tästä lyhytiskusta, niin 80-milliselle iskulle ja tämmöiselle BMW Waveille. 145 milliä pitkät on nämä ja tappiin sitten pitää laittaa tämmönen toinen helaa sinne sisään, että se on 2.2 tappi BMW:ssä ja 20 tässä golfissa, niin tässä nyt on yksi mäntä sovituksessa, niin se tulee tuo tasainen reuna nyt semmoisen 2.6 milliä yli. Ja sitten tämä pakopuolen reuna tullaan nyt ihan mukavasti kanssa. Kun tähän pieneen koneeseen on ongelma just, kun pitäisi saada tietysti iso tämä patti. Ja noissa männissä, mitä nyt käytetään normaali golfissa, niin eihän niissä tietenkään sitten ole tätä tällä puolella ainakaan. Että niin kuin Toyota mäntä, niin 82, mitä paljon käytetään, niin sehän tästä keskeltä on vähän korkeampi, mutta taas sitten tuolta reunasta ei. Ja tietysti tähän sua männät, minkälaiset haluaa, mutta kun se 6-800 maksaa, niin se nyt tuntui sitten hankalalta idealta siinä mielessä. Että kolon paikathan mulla vähän menee nyt taas uusiksi, kun mäntä on ylempänä ja venttiilihän tavallaan lähtee tuosta kannen ihan tasopinnasta. Että vähän joutuu taas koloja sitten isontamaan ja se on aika lähellä varmasti jo sitten männän renkaan ylintä urraa tuo kolo, mutta toivon mukaan nyt onnistu se. Ja saataisiin puristukset nyt sitten lähemmäksi 12 kuitenkin tällä kikkailulla. Pikkusen näytin sylintereihin hoonia, kun siellä nyt männän renkaat pomppailua jatkossa vähän eri korkeuteen. Ja ei muuta kuin lohko pesuun seuraavaksi, sitten pääseekin oikeastaan tätä alakertaa jo niin kuin kasaamaan. Värit tuli nyt tämmöiset itä-eurooppalaistyyppiset maailmantilanteesta johtuen. Ja politiikka nyt näyttelee isoa osaa tämän moottorin kuviossa, koska tässä tuli mukana tämmöinen venäläistyyppisellä paineasetelmalla varustettu kytkinpaketti, niin sitä ei kyllä nyt pysty käyttämään tässä maailmantilanteessa. Ihan se kuplan 200 millinen sirkkelin terä ja siihen sitten asetelma, perinteinen malli. Siellä on kampiakseli paikalla ja sivuakseli. Ruvetaan mäntiä laittamaan sisään ja hienoltahan se kuulostaa, kun on männän renkaat Audi Avant RS2, mutta taitaa vaan karu tosiasia olla, että ne on kyllä lähes kaikissa tuo ikäisissä volkkareissa samat, että 1.6 oma mäntänen, niin samat. Ja tosiaan semmonen, että tässä niin huomasin, että yksi mäntä on vähän erilainen kuin muut. Samaan valmistajan kylläkin, mutta varmaan sitten on joskus mäntä särkynyt ja tarvinnut hommata, niin se oli 10 grammaa painavampi. Niin vinguttelin täältä, se on aika kova homma männästäkin 10 grammaa ottaa, mutta onneksi täällä on nuo vahvikkeet tuolla valussa, niin niistähän se lähtee kevyesti, mutta en tiedä sitten, toivottavasti ei vaikuta tuohon kestävyyteen vielä millään lailla. Alakertahan valmistu hyvälle mallille. Öljypohja pitää pesaista ja laittaa sitten se. Vähän tuossa jo kyseltiin, että milloin tuot penkkiin, mutta ei nyt taida vielä valmistua kyllä tälle viikkoon.